ollaan nyt Antinkaan täällä Amiksella. AMKlla. Joo, Amiksella. No, AMKlla, se on eri asia. no ihan sama AMKlla. Ja mä ajattelin kuvata mun ekan videon ja se on heti yhteisvideo, tietenkin. Hyvä. Ja Antin oma kanava siis on AV. Ja Kanavan mainosta. joo, ja käykää tilaa. Se on oikeesti hyvä. Se tekee laadukkaita videoita ainakin mun mielestä. Minä en videot, jotka Mutta mä tykkään siitä. Et kattonut viimeisintä videota. En ookaan. Se tuli viikko sitten. En mä ois saanut ilmoitusta siitä. Okei. Niin, jos sä laitat ilmoitukset pois. Niin laitoin. No kuitenkin, tänään me lähdetään kuvaan videoon. Kyllä. Pikkusen lisää siitä vielä siitä videosta. Että... Nyt on Halloween, niin älkää ihmetelkö. Joo, ja me tehdään Antikas Video. Kyllä, yhteisvideo. Ja käykää tilaa myös Niken toiset kanavat. Joo, Mummo TV. Siellä ei ole vielä yhtään videota, joten sitä ei löydä. Ja Sitten siellä on toi... Niittarit Rekta Hei. ja AV. Niittarit Rektalla on 1 video. Mulla on 3. Ja siitä on 2 kuukautta, kun me tehtiin se. Ja mä teen tyyliin. Sä teet joka päivä. En tee viikko. No niin, moro, me lähdetään nyt sinne. Kuvauspaikalla. Ei, me ollaan vielä suunniteltu mikä paikka. Ollaan me. Se on joku mettä. Niin, mettässä. Silleen, joku mettä. Joku mettä. Mennään vaan tonne random mettään. Mä löysin mun aurinkolasitkin täältä koululta. Mä onnistun hukkaamaan vähän kaikkea. Jotta täällä on mun pipu. No niin, nyt ollaan. Kuulit sä se? Joo. Otetaan toi naamari vaan pois. Joo, se on oikeesti se vitsi. Joo, ja. Mä menisin ottaa tälleen. Vitsi! Joo, se oli oikeesti. Täällä on aika märkää, et mä en tiedä miten mä hyppään sun niskaan. Sori, ton ei tarkoittanut kuulostaa noin härskiltä. Vaan Ei. hyppänyt niska. Mä en oikeesti murhaa, tiedätkö oikeesti murhaa? Mä en oo murhaaja. Siis, En ole! minä murhaan Antti tässä, että älkää. Mitä? Aikamoista sähläystä tää. Tuo myös tuo niitten eka video. Tulee mun omalle. Ja nyt tultiin kuvauksista. Me oltiin jo vähän aikaa sitten tultu. Joo, me ollaan vähän aikaa sitten. Eli oltiin IP:ssä hetki tossa. Ja nyt mä lähden saattaa Anttiin bussipysäkille. Ei oikeesti päästä siipeeseen, mutta... Niin, mut mä vaan mentiin sinne. Ja Mä mä käyn ota, nyt suomen kieli on vaikeet. Joo, Venäjä! Suomen kieli on oikeesti vaikeet. Mutta tonne bussipysäkille. Mä en osaa puhua! Menen saattamaan Anttia bussipysäkille. Jes, se meni oikein. No niin, eli mä en tiedä, me ollaankaan ihan iltahumalassa. Niin, mut mä sanoin iltahumalassa sitten, kun mä ihan, tiiäksä, mä väsyttää. Sitten mä nauran ihan joka ikiselle asialle. Mitä pitää kuvata tänään? Pitää muuten katsoa, mä kuvaan tänään video, todennäköisesti. Kyllä. Ja se ei välttämättä tänään tuu vielä. No, se on video normaali. Täällä. Ja mä en osaa enää kävellä kaupungissakaan. Eli kun vammautettuina. Menemme. Kummallekohan menisi? Antin päähän vai Sivaan? No ehkä mä menemme Sivaan. No niin. Olemme Sivassa. Ja nyt. Oi juma. Pommot! Hei, mä löysin elämäni. Elämäni rakkaus. Tommonen mursu. Minkä takia kaikki sanoo, että Siva ei mukaan parempi lähikauppa? Kato nyt. Oreo! Oreo! Ja Antti lähti nyt bussiin ja mä täällä kävelen takaisin IPC:hen. Varmaan pikkuisten kanssa leikkii. Ostin tikkarin syöty. Ja tossa oli semmonen Länsimaan terrieri vai mikä se oli? Joku kuitenkin
terrieri semmonen örrönen oli karannut. Niin. Joku tyttö kävi laittaa tuossa semmosen lapuitkien siihen. Kävi sääliksi.